Tänä viikonloppuna luvassa on peli siis mulla, treenit huomenna, sitten sunnuntaina peli, sitten paljon kuvaamista edessä ja sitten myöskin totta kai vähän hauskanpitoa, kunhan ollaan työt saatu tehty. Tämän pitkän viikonlopun yhteistyökumppanina meillä toimii Metsät kuntoon ja heille kuvaillaan sitten täällä materiaalia purkki. Pepperoni for me, thanks. Una pepperoni. Can I have one 007, please? Una 007. Y you? XL barbacoa. Yes, kiitos. Sitä ei tarvinnut paljon kertoa. Mä en muista yhtään mitä mä otin. 007. Eikö niin? Niin, mutta mitä se oli? Mä ja Pesone ansaitusti saatiin ensimmäisenä pizzat ja... Shane's bomb. Yes. Makkara ja... Niin mä jäin kokonaan ilman. Otinko tämmösen pizzan? Makkaroita ja kananmunia. Tää on ihan... Ja herkkusieniä. Tää on ihan kun hakisit Ilomantsin grilliltä 4 aamuyöllä. No hei. No niin, ruvetaan syömään. Huomenta vaan. Alkaa aamuvalinta, niin... Ruvetaan laittamaan vähän aamupalaa. Aamupalaa, että jaksaa sitten painaa päivähommia. Kukkoskulmalla semmonen Esa-omistaja vetää siihen aineksi. Annako kaikilla myrkyillä? Annako kaikilla myrkyillä? Kaikki myrkyt. Terve, terve. Mites on Konstalla mennyt siellä Espanjassa? Morjesta. Oikein hyvin on mennyt, että nyt tuli tosiaan kuvaustiiminkin paikalle ja vähän erilainen viikonloppu edessä, niin hyvin menee täällä. Mehän ollaan jo pidemmän aikaa oltu periaatteessa yhteistyössä Sotkamon Jymyn kautta, eli olette pitkän aikaa tukenut sotkamolaista pesäpalloa ja sitä kautta mekin ollaan kohdattu ja se on hieno juttu. Kerrotko vähän mun seuraajille tosta teidän yrityksestä? Ei välttämättä kaikki tiedä tosiaan, että mitä Metsät kuntoon tekee, niin esitteletkö vähän yritystä? Joo, kyllä ihan mielellään. Ollaan 2014 perustettu Suomussalmella tämä metsäpalveluyritys nimetetään Suomen Metsät kuntoon. Ja meidän päätavoitteena, että pystytään tarjoamaan metsänomistajan kokonaisvaltaista palvelua heidän omien tavoitteidensa mukaisesti. Hyvin. Meillä on otettu myös vastaan metsänomistajien puolesta. Kyllä olisi itelläkin tarkoitus, jos tässä urheilussa pääsee niin sanotusti isommalle tilille, niin mahdollisesti sijoittaa sitten noihin Suomen metsiin ja sinne kotikonnulle totta kai, että siellä tykkään viettää aikaa juvalla, niin olisi se hienoa omistaa sieltä oma metsäpalsta. Joo, ja mä voisin uskoa, että tämmöiselle pitkäjänteiselle kaverille kuin sinä, niin sopisi tämmöinen metsäsijoittaminen, että tämä ei ole semmoinen nopea avain onneen, että tämäkin on pitkäjänteistä hommaa se metsäsijoittaminen. Että. Kyllä, se on vähän sama just mitä puhuttiin tuosta baseballistakin, että ei ole tavallaan, että suoraan marssitaan kirkkaisiin valoihin, että vaatii kärsivällisyyttä, niin vähän sama homma tässä metsäsijoittamisessa. Se kuulostaisi oikein hyvältä paikalta, metsäpalstalla. Meillä on tämmöinen niin sanottu sen nimittäin kuin tilapahto. Tuolla ottaa sähköpostin, että sinne ja lähdetään sinulle sähköposti sitten, kun sieltä tulee tämmöinen tilamyynti. Ja pystyy vielä erikseen tekemään tämmöisen ostotoimeksiannon, missä pystytään tarkemmin määrittelemään, minkälaisen tila haluaa, niin voidaan etsiä juuri sen. Mites Vanstai, sulla on varmaan treenit kohta, että lopetetaan tämä urheilukohtaa? Joo, tässä itse kohta sitten kamppeet vaihtoon ja ei muuta kuin treenaamaan, niin mukava oli kyllä sunkaan jutella ja kuulla, että miten noita metsiä hoidetaan ja miten se metsäsijoitushomma menee sitten käytännössä. Joo, ja voidaan ottaa sitten vaikka syksymällä uudestaan, kun käymme täällä Suomessa, niin olekaan konkreettisesti korkeaa metsässä. Kyllä, se kuulostaa oikein hyvältä, että tehdäänpä näin. Joo.
Katellaan, moro. Hello. Not just one. Jaha, näähän on vähän niinku pesiksen etukenttä, näähän treenataan joskus aika tuohon tyyliin, mutta Suomessa lyödään tennismailalla, niin olisiko tässä tennismailalla tennispalloja, niin olisiko tässä Suomen pesäpalloliitolla semmoinen kehitysidea? Tämän päivän reeneissä alkuun vedettiin syötteet, niin omat lämpät, siihen päälle sitten heittelyä, sitten tehtiin, tää oli juomatauko, sitten PFP eli Pitchers Fielding Practice, eli tuli lyöntejä ja tehtiin eri tilanteita, niin kuin simuloitiin siihen, ja sen jälkeen tehtiin palauttavat, eli kuminauhaa, ja tässä nyt vähän ekstraa teen, ja sitten vähän noita koordinaatioita ja tämmösiä, ja juoksua, ja loppuun sitten juostiin enemmänkin, ja semmonen reeni oli eilen, aika perusreeni niin kuin syöttäjille. Toki spesiaali oli tuo, että tultiin aikaisemmin heittämään, että sitä nyt ei ihan joka reeneissä tehdään, mutta nyt oli hyvä paikka. Itse vähän rennommin heittelin, kun tosiaan eilen huolettiin kättä huolellisesti, niin että huomenna pelissä sitten kunnossa. Ne asia, minkä on täällä huomannut muutenkin luonnossa kuin metsissä, niin roskia heitellään ihan mihin sattuu, että täälläkin metässä niin näkyy erilaisia roskia. Mitä siellä näkyy? Niin täällä on kortsuja oksilla. Liikemiehet, onko ne kortsuja? Onke! Ihan pikkusen naureskelee. Tuolla on roskakorit ihan niinku kuuluukin, niin sitä ei niinku arvosteta. Tavallaan luontoa sillä tavalla, vaan sinne viskotaan vaan roskat miten halutaan. Okei, Konsta. Tuuppas nyt ihan itse kertoa, että mitä me täällä oikein tehdään? Täällä paikalliselle Shellille koitetaan tilata taksia, että just soitin tonne taksikeskukseen ja sanoin, että tänne Shellille yksi taksi, että kyllä ne varmaan tietää missä me ollaan. Toivotaan, että saadaan pirsi pihaa. Maisemat on kunnossa. Maisemat on kunnossa, sama kuin tilaiset Helsingissä, että Hello, can I have a taxi? I'm here at Neste gas station. Hyvää huomenta. Kello on 7.30 ja heräilin tässä ja kävin suihkussa ja nyt aamupalaa laittamaan. Meillä on tosiaan aikaisin peli, niin siksi on hereillä jo nytten. Kenttää kohti matka alkanut. Jätkät jäi vielä katsoa hiihtoja tonne kämpille, niin he tulevat sitten jälkeenpäin, mutta meikäläinen lähti jo nytten kentälle lämmittelemään ja muutenkin palaverit siinä ja muut, niin lähdetään katsoa, tuleeko meille taksi tuohon. Ei näy taksia. Hieno aamu palata baseballiin. No niin, Konsta, pelipäivä, juhlapäivä. Kyllä. Minkälainen matsi tulossa?
Eiköhän tää aika selvä peli pitäisi olla meille, että eka matsi voitettiin näitä vastaan 12-2. No, nää on vissiin saanut pari hyvää syöttäjää, että saattaa vähän tiukempi olla, mutta kyllä tää pitäisi hoitaa meidän rutiinille. Okei, minkälainen oma rooli tänään? Reliefi, eli 2-3 vuoroa käyn syöttää tässä S:n jälkeen, niin semmosella paketilla tänään mennään. Minkälainen menu on tänään käytössä? Mihin tavallaan tukeudut syöttäessä? Fastballilla koitetaan dominoja ja sitten slideria käytetään sopivissa määrin, niin niillä lähdetään liikkeelle. Onko näkemystä, mitä veikkaat päivän statseiksi itsellesi? Ei kaverille ainakaan yhtään juoksua anneta, että siitä lähdetään. No niin, katsotaan. Pysyykö mies sanoissaan? Yes. Tsemppiä. Mitä siellä nyt tapahtui? No ei, saivat yhden juoksun harhaan heitolla ja sitä en ole tehnyt jo kolmas palo tulla maalyönnistä, mutta kenttäpelaaja luuli, että se on pysty suoraan koppi, siis koppilyönti, mutta siis kävi maahan, niin sitä ihmettelee. Että... Äsken nähtiin melkoiset myllyt ja käys vähän läpi. Taistelut avulle. Huutelua puolin ja toisin ja sitten vastustaja sai lyötyä kunnarin, niin tuli kunnon turpakäräjät ja sitten alkoi tappelut. Ja, yksi äijä lenti on meiltä ulos, katsotaan kuinka moni sitten vielä lentää, mutta ihan tää kuuluu laji. Sielläkin ja siellä kalatalikkaa. Aika läppä juttu, kun tämä kenttä on tässä iso autotien varrella, niin sieltä kuului kyllä sellainen räpsäys, että se osuu autoon. No mies antoi ennakkoon, että edellinen matsi teille 12-2 pitäisi olla melko rutiinipölläytys, mutta ei ollut rutiinipölläytys. Minkälaisia kommentteja ja fiiliksiä matsista? Ei ollut tosiaan rutiinipölläytys. 8-7 takkiin, hävittiin peli, pelattiin huonosti ja toki meillä puuttuu, sanotaan, että avauskokoonpanosta semmonen 6-7 äijää, niin se varmaan vähän vaikutti, että kanssa pelissä meillä oli melkein kaikki pelaamassa. Ei selitellä sen enempää. Kaveri teki hyviä suorituksia, ennalta arvaamattomia lyöntejä tuli pelissä. Tosiaan ulkopeli ei toiminut tänään myöskään sisäpelin lisäksi, että pelattiin huonosti myös ulkona. Yksinkertaisia maalyöntejä, niin luultiin, että ne on koppeja ja ihan käsittämättömiä virheitä. Teiltä sanotaan, että ok peli. 3 juoksua saivat mun vahtivuorolla. 2 tuli harhaheitoilla, mihin itse ei voinut vaikuttaa. Ja 1 sitten. No saattoi olla huono syöttö, mutta sanoisin, että hyvä syöttö, mutta lyöjä voitti sen pelin ja löi pallon väliin. Saivat siitä juoksua. Harmittaa, kun tappio. Ensimmäinen tappio baseball-urallani, mutta ei voi mitään eteenpäin. Voiko verrata, niin kun puhutaan pesäpalloa, jos otan vertauksen, niin onko tämä vähän niin kuin hallisarja tai jonkun muun lajiin semmoinen niin kuin se sarja, mikä pelataan harjoituskauden aikana? Vai miten sä vertaisit tätä talvisarjaa, mitä täällä nyt pelataan? No mä veikkaan, että jalkapallosta löytyy semmoisia, niin kuin, tai sanotaan, että baseballissakin on niin kuin spring training jenkeissä, eli ne menee johonkin lämpimään paikkaisin Floridaan pelaamaan harjoituspelejä. Toki se pelataan vähän tiheämpään tahtiin, mutta Täällä se ei ole mahdollista, kun ei ole ammattilaissarja ja siellä on niin kuin jenkeissä niin kuin treenikeskukset, mihin ne menee ja siellä on puitteet niin kuin niin viimeisen päälle, mutta siihen tätä voi verrata. Okei. Milloin seuraava matsi? Seuraava matsi on ensi viikon sunnuntaina. Niin täällä kotona pelataan taas, niin sitten kasvojenpesupaikka siinä. Selvä. Kiitoksia. Kiitos. So you have a Finnish guy in your team. How's that? Yeah, he's looking great. We're very happy to have him here. And he's looking great since the first time he came here. You know, he's really improving a lot. You know, he's really improving his mechanics. He's really improving his breaking pitches, especially his slider. We have like
we see a lot of future ahead, so we're gonna keep working on with them, and we are sure that in a couple of games, in a couple of years, sorry, he's gonna become one of the substitutes in Europe. He's got talent, and he's got the speed. It's just a matter of learning the game. Me ollaan illallista lähdössä syömään ja liikennettä on. Mitäs me nyt niinku tarkalleen ollaan? Ihan ytimessä. Nyt ollaan Malesia ihan ytimessä. Lähdetään ravintolaan etsimään. Hienon näköistä. Pääruuat saatu eteen. Aika hyvältä näyttää. Ruvetaanhan syömään. Kommentit tältä ruokailukerralta, niin ruoasta otetaan kierros. Aloitetaan meikäläisestä karrikanaa söinnin ja aivan älyttömän hyvä. Siihen oma suosikki, otettiin riisiä, otettiin leipää vähän kaikille, niin toi normaali leipä, siis intialainen leipä, niin aivan fantastista, ja 5/5 annos. 5/5. Mulla oli lammasannos, aivan hirvittävän hyvää, riisillä, leivällä, mutta aika tulinen. Sitten vielä Tilliltä kommentit omasta annoksesta. Sulla oli tää annos nimeltä Same. Annos nimeltä Same, joo. Että en oo tähän päiväänkään mennessä vielä tiedä, mikä on annoksen nimi. Sama kuin Laurilla. Ehkä pikkusen mieto omaan makuun. 7/2. Sen verran ahmatteja oltiin Pesosen kanssa, että nuo olosti Ike, niin nuo mango-kriimit, mutta siinä on nimittäin jälkiruokien Rolls Royce.